Mä oon Eino Väinönen. Kitara tai kitarat, mietitään sitä. Alkuun vielä suuri kiitos Nuketti-nimiselle tubaajalle, joka tuossa taannoin mainitsi meikäläisen videolla. Mä laitan tuohon alle linkit Nuketin kanavalle. Nuketti on erittäin terävä ja rohkea nuori kaveri. Käykää kattoo sen videoita. Nuori Nuketti, olette rautaan. Katsotaan nyt näitä kitaroita. Eli mä näytän nyt nämä 3, mitkä mulla on tällä hetkellä täällä. Mulla on vaan akustisia kitaroita messissä, koska tuon viimeisimmän eron yhteydessä jouduin valitettavasti luopumaan yhdestä mun vahvistimesta. Ja sen seurauksena mulla ei ole laisinkaan vahvistinta nyt ja ei ole mitään syytä pitää sähkökitaroita täällä. Mutta mä näytän nämä akkarit. Ja tässä mulla ensimmäisenä tämmönen pikku Martini. Muun muassa Ed Sheeran soittaa tämmösellä. Tää on tämmönen aika ränttä kitara. Mutta tää on pirun kiva, tää on semmonen aika twangy peli. Tää on niinku pirun kiva kitara soittaa, tää on aika pieni eli periaatteessa niinku aloittelija ystävällinen peli. Tää on mulla ollut ehkä joku 1,5 vuotta, mutta täällä on nyt jo aika hyvää tämmöstä kulua. Mä oon tätä aika rajusti hakannut ja todella kiva peli. Ei ehkä luotettavin, mutta varsin hauska soitettava. Tästä on semmonen pääakustisena toimiva Sigman Martinin 00 M15 kopio. Olikohan se nyt oikein? Siis kivoin akustinen kitara, jota mä oon koskaan soittanut. Tuntuu tosi hyvältä kädessä. Todella kevyt, aika pieni koppa. Ei paina mitään, helppo käsitellä. Sähkökitaraa ikävä, kun tulee ränkytettyä tämmösiä vähän funkimpia juttuja. Ei se mitään, kyllähän nämä akkarillakin taipuu. Todella kiva soittaa ja sillä on aika aloittelija ystävällinen varmasti myöskin. Ei ole paha hinta ja niin, tosi kiva kädessä. Suosittelen. Ja tässä on mun 12-kielinen kitara. Erittäin grande. Kaikki kuulostaa tällä isolta. Rakastan tätä soitinta. 12-kielisiin kitaroihin liittyy vähän semmosia niinku myyttejä ehkä. Esimerkiksi se, että niitä on jotenkin tosi vaikea soittaa. Mikä ei sillä lailla pidä paikkaan. Tää toimii ihan samalla tavalla kuin 6-kielinen kitara, mutta ehkä ainut mistä tulee se vaikeus on se, että se voi olla vähän raskaampi soittaneen kuin tosiaan siinä missä normaalisti on 1 kieli, niin tässä on 2. Eli tässä on oktaavikielet aina. 12-kielisen kitaran soittajissa sanotaan aina, että puolet ajasta ne soittaa epävireessä ja toiset puolet ne virittää niiden kitaraa. Mutta sekään ei ihan pidä paikkaan, se on aika hyvin esimerkiksi tää mun peli pitää virettää, ettei tätä tarvitse koko ajan olla virittelemässä. Kiitos kovasti kun katsoit tämän videon, halusin nopeasti näyttää on mun soittimet, mitä mulla täällä on messissä. Ne on mulle erittäin tärkeitä ja soittaminen on mulla rakas harrastus. Jos haluat nähdä lisää tämmösiä musiikkiin liittyviä videoita, niin laita jotain kommenttia tonne alle. Seuraavalla videolla mä matkustan Helsinkiin ja siellä jotain aivan muuta. Näin nää menee kentällä parkkis. Ai niin, unohtu sanoa. Mä pelasin eilen mun friendilla Resident Evil 7 peliä ja me kuvattiin se homma. Mä en oo hirveän hyvä noissa kauhupeleissä, niin tässä tulee nyt tämmönen hämmentävä kompilaatio siitä, kun mä vähän friikkailen siellä. Ei mulla muuta. Mä oon Eino Väinönen ja tänään pelataan Resident Evil 7. Mietitään sitä.
Seiso! It's okay. Mitä? It's okay. Ei, mitä? Ei, miksi tää meni karttaan? Miksi tää meni karttaan? Ei! Kasvispiirakka stressaaviin tilanteisiin. Where's my little Ethan? Ei, Isukki! Ei, Isukki! Isi löys mut. Mene. Eikö tää juokse nopeampaa? Ei täältä ei pääse mihinkään. Mulle tulee kuuma. Mulla on hiki. Mene. Ei! No niin, moro, karku, sinne niin, mene. No waste my time, no niin, mene. Tänne. Shh. Iskä, hiljaa vaan. Musta tuntuu, että mä en pelaa enää, mulla on selkä ihan hiessä. Tää sai riittää tällä kertaa. Näin menee kentällä parkkis. Mitä? Onks tos Andre?